Minä näin, sinä näit, me kaikki näemme sen metsän. Metsä on osa suomalaisuutta. Metsä tarjoaa jokapäiväisiä valintoja arkeemme. Meille se tarjoaa työtä, vapaa-aikaa ja rauhaa. Toisilla metsä on kaukana ja toisilla lähellä. Ihmisten käsitys metsästä ei ole pysyvää. Ainoastaan se on pysyvää, ettei mikään ole pysyvää. Käsitykseen vaikuttavat henkilökohtaiset arvot. Nämä arvot syntyvät lapsuuden kodissa, ja ne voivat muuttua läpi elämän. Toisille metsä on pyhä asia. Sitä pitää suojella. Toisille se tuo leivän pöytään. Se on kovaa työtä. Suomessa metsää on yli 70% maapinta-alasta. Jokaiselle arvolle löytyy kyllä tilaa. Metsää hakataan. Se kuolee, se kuihtuu, mutta se uudistuu. Se uudistuu aina yhtä suureksi metsäksi. Se kokee suuria myrskyjä, järisyttäviä tuhoja sekä tyyniä hetkiä. Mutta metsä kestää, koska puut kestävät. Puut kestävät, jos annamme niille mahdollisuuden kestää. Se edellyttää, että me ihmiset käytämme metsää kestävästi. Kuinka voimme käyttää sitä kestävästi? Se edellyttää valintoja meiltä jokaiselta. Kaikkien valinnat vaikuttavat toisiinsa. Totuus on se, että kaikkea metsää ei voi hakata kerralla. Sille pitää antaa aikaa kasvaa, sillä ilman kasvua se kuolee lopulta pois. Sitä emme halua, emmehän. Joskus puu on kaadettava, jotta toinen puu saa mahdollisuuden kasvaa, eli se uhrautuu toisen puolesta. Pitäisikö meidän ihmisten ottaa tästä opiksi? Jos kaadamme puun, on sitä hyödynnettävä. Muuten se on kaadettu turhaan. Ennen kuin puu kaatuu, se on antanut meille elämyksiä. Mutta puun matkan ei tarvitse päättyä tähän. Jotta puun matka voi jatkua, se vaatii meiltä ihmisiltä uhrautumista. Meidän ihmisten tulee auttaa puun matkaa, jotta se voi palvella mahdollisimman monia. Se tarjoaa meille lämpöä, koteja ja yhteisiä tavoitteita. Ilman lämpöä tunnemme kylmää, ilman koteja olemme yksinäisiä. Ilman yhteisiä tavoitteita olemme itsekkäitä. Jos olemme itsekkäitä, emme ajattele muita. Nuorissa elää tulevaisuus. Jos emme ajattele nuoria, ei meillä ole tulevaisuutta. Jotta meillä olisi tulevaisuus, missä metsää hyödynnetään entistä paremmin ja kestävämmin, tulee meidän avata nuorten silmät. Meidän ei tule sumentaa heidän ajatuksiansa kertomalla, miten asioita tulisi tehdä. Jos nuorille ei anna tilaa omille ajatuksille, tulemme tekemään tulevaisuudessa asiat samalla tavalla kuin olemme tähän asti tehneet. Tällöin emme kehity, vaan toistamme samat virheet yhä uudelleen ja uudelleen. Meidän tuleekin avata nuorten silmät ja kertoa, mitä mahdollisuuksia metsässä on. Vain näin voimme luoda tulevaisuuden metsän, joka kehittyy ja säilyy sukupolvien yli. Suomi on aina elänyt metsästä. Metsässä on tulevaisuus.